Mä tein lyhyt elokuvan ihmisiä syövästä, todellisuutta muokkaavasta matkalaukusta, koska mä oon just sellainen tyyppi. Senhän meitä syö ihmisiä tai muokkaa todellisuutta, mutta mä pidän tarinoista, jos tapahtuu semmoista. Musta on tuntunut, että viime aikoina yliluonnollista kauhua ei ole juurikaan tehty, on vaan aina jotain sarjamurhaajia tai hirviöitä ulkoavaruudesta tai jotain muuta tämmöistä sinänsä tylsää. Yliluonnollinen kauhu jättää paljon enemmän niinku elokuvallisten keinojen varaa. Niin sen sijaan, että tehtäisiin tietokoneella jokin valtava monsteri tai käyttäisiin splatter-efektejä tai jotain muuta tämmöistä, niin siinä pitää oikeasti luoda se tunnelma, joka on niinku ehkä olennaisinta niinku minkään tunteen välittämisessä. Mä itse tavoittelin tässä semmoista todella perinteisen kauhuleffan meininkiä ja mä toivon, että mä onnistuin.